Tässäpäs olisi teille kaikille rakkaille hapsen kakkiaisille tällainen iltapalaa vinkin tynkä. Siinä on yksi pussi. Nyt siinä on sitten kaksi pussukkaa kuningasta. Ja lisää vaniljakastiketta. Oi, mitäpä olette mieltä? Mitä mieltä raati on? Maistuisikos kenties sinulle? Nam nam nam, femma kautta femma. Ehdottomasti. Mukavaa maanan takia kaikille. Hei, tänä iltana 9:30, 9:30, around that time. Livet tulille. Kokeillaan. Taas kerran. Saada karkan tuunista. Edes pinkit, mut mieluummin tuplana. 9:30 suurin piirtein. Olkaapa linjoilla. Maanantain testipenkissä Dennis Pepperoni. Mun täytyy tää varmaan laittaa hieman pienempiin osiin. Ja sitten mikroon. En syökään vielä kokonaan. En. Täytyy lähteä käymään tuossa tuttavan luona. Pikainen käynti, mutta tämän verran minä nyt otin, että mä lämmitin tämmöisen pienen slicein testipalan. Nyt on kuuma. Pikkusen meni kuuma. Ei ole liian paksu pohja, todellakaan. Katsokaa. Mutta. Mä en rupea tätä lämmittelemään tässä, koska mun täytyy lähteä käymään liikenteessä. Mutta kun on palaan, niin sitten minä lämmitän kylläkin. Täytyy vaan vetää sitä vaikka tosta noin halkia. Sitten palaa sinä lämmittää. Tää on sen verran iso, että ei muuten mahu tuonne mikro. 4/5. Nää on kyllä ihan ok makuisia. Joo. Ja hei tosissaan. Tänä iltana muistakaa olla linjoilla. 9:30. Around. That time. 9:30. Kokeillaan. Saada pinkit. Mieluummin tuplana. Näin ikkäästi. Nyt päätetään tämä raportti tähän näin ja palataan illalla astialle. Morjentes!